miksi on maanantai ja A, miksi ei lauantai ja ilta. Sehän alkaisi taas uusi työviikko. Saa nähdä, mitä sitä saa taas aikaiseksi tällä viikolla. Vähän tuli levottomasti nukuttua tuossa eilen. Jätin kelekalla vähän kaivattelemassa tuli umpisella pitkin vaaroja. Tahtaa olla kappirun nivellin käymään. Jospa se tästä. Siitä vielä rupesin ramppakalaa kattoo. Uuteen työviikkoon. Siitä vähän kopeilla jättää. Kumeja, että onko ne. Noin. No nosturiin virrat muisti aina. Suori tahtoo pinolle jo jää. Kaukosäätöasetus. Kokeile, että onko niissä happi oikealla puolella. On se kestänyt valopalakki tuota aie hallista ulos. Tai tuo hitsa. Tämä on ykköspyörässä nätti tää. Renkaan kohteen. Melko lai. 0,3 paaria saattoi olla heitto. Miten se tuo tosi sempit? Ei, kato niitä. Tuntuu vain niin olla. Eli joten ettei saa kato. Ennen tarvitse tahtoista. Vähän mennä ovetta laittaa. Lähtee aina täydellä tankin. Tulee juttulla selkosessa, minne menneen. Tankkausmahdollisuuksia. Jompahan taas pakaa kun lähtee. Ihan mukavan tuntunen ilma on. -3 on pakkasta. Pari senttiä tuommoista tuoretta lunta tuossa. Jääkallan päälle. Tää menee vähän niinkö hiekkana se. Siinä on tuolta näitä näkkinäkkiä yhä se hiihtokeskus. Joo, niin tuo. Talavitejen tyhjennyshän se on niinkö se kuuma sana tänä päivänä. Melkein voi sanoa, että ei, olisiko kuukautta, ei varmaan kuukautta ihan pystynyt talvitilta ajaa. En lankkaa mennä sitten jo huhtikuun puolen välin jälkeen. Vähän lumiseksi alkaa sen venkas värkkää. Nyt niitä saapi tyhjentää varmasti niin paljon kuin kerkiä ja pystyy. Alkaa olla jo mukavan valossa ne aamu viiden aikaa. Syvän talvella kun se on päivää keskellä päivääkin melkein näin hämärää. Melko raskasta se on talvikahlata läpi. Ja se on eri mukava kuin
kevät tulee, päivä pitee. Tahtoo olla vaan tämä aamuvalkeneminen, niin semmonen aika, että ruukaa alkaa haukotuttamaan. Mietin, ei se sillä ole väsytä, mutta se vaan haukotuttaa yhden tunnin verran ja sitten se kirkastuu. Tää on taas niinku, ei jos mitään. Joo, sehän on ihan maanantaa. Maanantaa hologin juurista lettiku. Oh, ei muuta kuin vaihtaa. No niin, sepä meni taas tuota puhelimessa. Puhelimessa aika taas tulee, kun vaihto aikana. Se on puhelin 3 kertaa. Ei saanut tuota kuvattua sitä. Kuorma alkaa olla valmis. 2 eri sortimenttia on pikkutukkia, isoa tukkia. Sallitaan vähän välipuita tuossa, että pystyy sahalla erottelemaan ne, kun ne pitää mitata kuitenkin omana puutavaralajiin. Saavat purkka omiin pinnalle. Kevättä rinnassa, niin sitä ruukataan sanoa. On, aika vesille on mennyt. Nelosti. Tässä on jo kireetty tälle päivälle touhuta kaiken näköistä. Tukkia on viety sahalle ja massakuormaa haettu kyytiin. Käydä purkamassa nyt. Tässä kuormaa meni hakemaan, niin huomasin, että oli tuosta kuskin puolelta alle ajosuoja. Alumiinilankku tipahtanut tuota toinen. Tuota pultin kannattomuun läpi siitä urasta, mikä on siinä alumiinilankun takana. Oli mehtätien risteyksessä siellä vähän ennen. Toppasin sen takaisin tullessa kyytiin sinne. Tätä siirtää vähän eri kohtaan ja laittaa tuota uudet pultit siihen. Maanlaajuksesta oli tullut tuon puskurin kuluva pala, kun se on vähän riekaleinen tuossa. Vaihtaa sekin siihen samaan vauhtiin. Siinä sitä on taas yhdelle päivälle tapahtuu. Joo, tähän pitää käydä kahtomassa tässä ennen kameramittaa, että näkyykö niitä leimoja. Leimoja ja puhistaa vähän lumia vähemmäksi. No niin, nyt se olisi vähän puhtaamman. Muutaman puupää. Ne tuossa kameran mitassa, niin no mittaajat, niin ne kahtoo tuon puun laavu, että minkälainen. On priima ja sekunta. Osaa rähkinätä oikein. Siitä korttia luki ja sytyttää tuon kameramittauksen. Siellä sytty vihreä valo tuon reunassa, niin saapi aihe. Tasaista vauhtia vai? Oliko se maksimissaan 7 tunnissa? Se siinä napsii niitä kuvia. Katsotaan, onnistuuko se kuvata tuolla. Miltä se näyttää lopputulostietokoneella. Siinähän ne näkyy kuvat. Niin paljon tietoja näkyy tuossa, niin ei pysty niitä kuvailemaan. Sinne lähti tarkistukseen, nyt ne kahtoo tuolla kamerakeskuksessa sitten kuvat. Ja kohta tulee, että pitääkö käydä ulkoa. Tyhjä vaakaa vai mennäkö entisellä taarapainolla, kun se on
On se joka 11 kuorma, kun se on. Pitää käydä tyhjää vakautta. Niin, se on joka... Onkohan, että se 10 kuormaa pystyy viemään yhdellä tyhjä punnituksella. Ei tosi joka välissä laukatattu. Tuolla tuolla. Lappuja hakemassa. Toisaalta ihan hyvä homma. Sepä on siinä. Ei monen minuutin homma tuolla. Ei siitä tuota hirveetä palasia ole jäljellä tästä. Täytyy panna tuohon tuota, kun se pitää panna kiinni tuo astillaan. Laittaa uuden tuohon paikalle, se vielä tuota nurkasta yhdellä kiinni. No niin. Nytpä se on irti. Tuolta on yhdellä kiinni. Tuosta on yhdellä kiinni. Sitten on... Eestä on tuolta yhdellä kiinni. Sitten vielä tämä astinlaudan takkaa tuosta. Ja sitten se lähtee irti. Tuon verran enempistä on muovia tuossa ehjessä. Ei hirveitä ole jäänyt. Piti käydä hakkea vähän tuota helpotusta. Se on T40 torksilla. On kiinni tuo. Ja sitten kun paikalle laittaa, niin tahtoo ensimmäisellä kerralla niin jäädä tämä takalaita irti. Se tulee, pitää liksauttaa tuon. Tuon liparin taakse, eli tuon liparin menee tuosta. Mikä tuo nyt on tuommoinen ova, ei tuo ova muutoinen, mutta tuosta reiästä. Ja sitten kahtotta se menee tuonne väliin. Siihen se asettu kiinni. Muuta kuin ruuvailemaan takaisin. Joo. Heti eri siisti mennäkin. Jospa se nyt taas kestäisi. Kestäisi viime syksyä, kun viime keväänä laitettiin tuota uusi muovi, niin oliko se samalle viikolle, niin koppelo vai mikä se lensi tuohon. Tuohon kohtaan, niin siihen tuli reit. Se on tämä nykyajan muovi, kun ne ei kestä mitään. No joo, eipä se. Hyvä roskapönttö, nuo vanhat riekalet. Kotia kohti. Palataanpa taas uuden videon parissa tässä.